Nuoriso on pilalla. Laiskaa, omahyväistä ja ylipainoista. Miten olisi uusi harrastus? Antakaa lahjaton lapsenne hellään uomaani ja minä ruoskin hänestä kitaravirtuoosin. Seniorioppilatkin ovat tervetulleita. 30 sessio tai pakettidiili sopimuksen mukaisesti. Palveluksiaan tarjoaa useita levyjä äänittänyt ammattikitaristi. Taiteellista taustaa löytyy aina hevistä hiphoppiin asti, sillä muusikot ovat tunnetusti vallan persaukisia, eikä me ole varaa valita asiakkaita. Minut saa kiinni esimerkiksi laittamalla koodia oheiseen Instagram-tiliin. Siellä vastataan joskus jopa harvinaisen selvinpäin.